Oppitunti 1. Taiteellinen arvostus. Hei Anna, toivoin saavani näkemyksesi jostain. Toki, mitä sinulla on mielessäsi? No, olen todella perehtynyt nykytaiteeseen viime aikoina. Modernin ja abstraktin ilmaisun maailma. Mikä on osunut silmään? Minua kiehtovat erityisesti nämä käsitteelliset kappaleet, jotka herättävät syvempiä tunteita. Mielenkiintoista. Mikä siinä tyylissä resonoi sinua? Rakastan sitä, kuinka taiteilijat voivat välittää niin paljon minimaalisten, lähes moniselitteisten muotojen kautta. Ehdottomasti. Ehdotuksen ja tulkinnan voima on niin vakuuttava. Täsmälleen. Se todella saa sinut ajattelemaan ja tuntemaan sisäelinten tasolla. Olen samaa mieltä. Nykytaide haastaa meidät usein katsomaan pinnan ulkopuolelle. Säysiin. Ja huomaan, että mitä enemmän tutkin sitä enemmän kerroksia paljastan. Siinä sen kauneus. Se kutsuu sinut kaivamaan syvemmälle ja löytämään oman merkityksesi. Ehdottomasti. Olen utelias kuulemaan näkökulmasi. Mitkä taiteenlajit kiinnostavat sinua eniten? No, minua vetää enemmän abstrakti ekspressionismi ja sen tunteita herättävät, eleiset ominaisuudet. Kyllä, tuon tyylin raaka, hillitön energia on niin kiehtovaa. Täsmälleen. Tapa, jolla taiteilijat kanavoivat tunteitaan median kautta, on lumoava. Näen valituksen. Siinä lähestymistavassa on jotain niin alkeellista ja sisäistä. Ehdottomasti. Se koskettaa universaalia ihmiskokemusta erittäin syvällisesti. Hyvin sanottu. Olen iloinen, että saimme tietää molemminpuolisesta rakkaudestamme nykytaidetta kohtaan. Oppitunti 2. Myrskyn kokkaaminen. Hei Anna, kuulin, että aiot tehdä ruokaa. Mitä ruokalistalla on? Ai niin, olen innoissani voidessani kokeilla uutta reseptiä herkullisille pinaatti- ja rikottatäitetyille kuorille. Oi, kuulostaa aivan ihanalta. Millaisia ainesosia siihen tarvitaan? No, katsotaanpa, käytän pääasiassa tuoretta pinaattia, rikottajuustoa ja pastan kuoria. Se on hieno yhdistelmä. Mitä muuta aiot lisätä ruokaan? Käytän myös valkosipulia, sipulia, yrttejä ja herkullista tomaattikastiketta yhdistämään kaiken. Suuni tulee vesille, kun ajattelen sitä. Onko muita tärkeitä vaiheita, joista minun pitäisi tietää? No, minun täytyy keittää pinaatti etukäteen ja valmistaa rikottatäite. Taisin. Valmistaminen on avainasemassa sellaisessa ruoassa, luulen. Täsmälleen. Ja sitten on vain kysymys kuorien kokoamisesta ja paistamisesta. Kuulostaa melko suoraviivaiselta prosessilta, mutta olen varma, että lopputulos on hämmästyttävä. Toivon toki niin. Tavoittelen lohdullista, mutta silti eleganttia italialaisvaikutteista ateriaa. No, kaikilla noilla herkullisilla ainesosilla olen varma, että siitä tulee upea. Arvostan luottamuslausetta. Tulen varmasti kertomaan, kuinka käy. Ole hyvä ja tee. Odotan jo innolla kuulevani kulinaarisesta luomuksestasi. Oppitunti 3. Budjettiystävälliset valinnat.
Huomenta, Anna. Olen ostamassa uutta kannettavaa tietokonetta, mutta olen huolissani hinnasta. Hei John. No, mikä on budjettisi? Voin auttaa sinua löytämään jotain edullista. Haluaisin pitää sen alle $800, jos mahdollista. Se on järkevää. Tuossa hintaluokassa on hienoja vaihtoehtoja. Tuo tervehelloa. Mitä merkkejä suosittelette? Suosittelen tutustumaan sellaisiin tuotemerkkeihin kuin Acer ja Lenovo. Heillä on usein hyviä tarjouksia. Olen kuullut niistä hyvää. Mitä ominaisuuksia minun pitäisi etsiä? Keskity prosessorin nopeuteen ja RAM-muistiin. Ne vaikuttavat suorituskykyyn merkittävästi. Selvä. Ja entä akun kesto? Akun kesto on ratkaiseva. Pyri vähintään 8 tunnin päivittäiseen käyttöön. Kuulostaa vakaalta suunnitelmalta. Kiitos vinkkeistä. Ei hätää. Pidetään silmällä myös myyntiä, saatat saada paremman tarjouksen. Hieno idea. Arvostan apuasi tämän päätöksen tekemisessä. Oppitunti 4. Aamurutiinit. Hei Anna, mihin aikaan yleensä lähdet töihin? Hei John. Lähden yleensä aamulla noin kello 8:30. Entä sinä? Pyrin lähtemään kello 8 mennessä, mutta joskus jään kiinni aamurutiiniini. Ymmärrän sen. Aamut voivat olla hektisiä. Mitä teet valmistautuaksesi? Pidän hyvästä aamiaisesta ja tarkistan sähköpostini ennen lähtöä. Se on fiksua. Mikä on sinun aamiaisesi? Syön yleensä kaurapuuroa hedelmien kanssa. Se pitää minut kylläisenä pidempään. Kuulostaa terveeltä. Minulla on usein paahtoleipää, maapähkinävoita ja banaania. Se on loistava valinta. Valmistatko mieluummin kaiken edellisenä iltana? Joskus teen. Se säästää aikaa aamulla. Oletko sinä? Kyllä, tykkään pakata lounaani edellisenä iltana välttääkseni kiirettä. Se on hyvä idea. Se auttaa sinua pysymään järjestyksessä. Täsmälleen. Lisäksi se on terveellisempää kuin tarttua johonkin liikkeellä. Oppitunti 5. Lääketieteelliset vapaaehtoiset. Huomenta, Anna. Olen viime aikoina lukenut teknikkojen ja lääkintätyöntekijöiden roolista. Hei John. Se on mielenkiintoista. Mitä opit? Huomasin, että on myös ei-lääkäreitä vapaaehtoisia, jotka työskentelevät lääkäreiden palveluksessa ilman palkkaa. Todella. Se on hämmästyttävää. Millaisissa tehtävissä he auttavat? He auttavat hallinnollisessa työssä, potilaiden tuessa ja jopa yhteisöllisissä toimissa. Se on niin arvokasta. Vapaaehtoisilla voi olla suuri merkitys terveydenhuollossa. Täysin. Heidän panoksensa keventää hoitohenkilökunnan taakkaa. Onko mielestäsi tärkeää, että ihmiset tekevät vapaaehtoistyötä yhteisöissään? Ehdottomasti. Se edistää yhteisöllisyyden tunnetta ja auttaa apua tarvitsevia. Lisäksi se on loistava tapa hankkia kokemusta ja tavata uusia ihmisiä. Täsmälleen.
Monien vapaaehtoisten mielestä on palkitsevaa antaa takaisin. Olen samaa mieltä. On innostavaa nähdä niin monet ihmiset haluavat auttaa muita. Haluaisin itsekin tutustua vapaaehtoistoimintaan. Oppitunti 6. Rannikolta vuorille. Hei Anna, tiesitkö, että Tyynimeri on Yhdysvaltojen länsipuolella, kun taas Kalliovuoret ovat itään? Hei John. Kyllä, minusta tuo maantieteellinen kontrasti on kiehtova. Se on kuin kaksi maailmaa. Tähtäimellinen. Meri ja vuoret tarjoavat niin erilaisia ympäristöjä. He todella tekevät. Oletko koskaan käynyt molemmissa? Minulla on. Rannat ovat rentouttavia, kun taas vuoret sopivat erinomaisesti patikointiin. Kuulostaa seikkailulta. Kumpaa pidät enemmän? Rakastan patikointia vuorilla. Näkymät ylhäältä ovat henkeä salpaavat. Voin kuvitella. Mutta rannan aaltojen äänessä on jotain erityistä. Totta. Molemmissa paikoissa on oma viehätyksensä. Onko sinulla suosikkitoimintaa jommassa kummassa paikassa? Nautin surffaamisesta rannalla ja hiihtämisestä vuorilla. Nuo ovat loistavia valintoja. Molemmat vaativat taitoa ja ovat niin hauskoja. Kyllä. Kyse on luonnon syleilemisestä, oli se sitten vesillä tai maalla. Täysin. Mielestäni molempien kokeminen on välttämätöntä heidän kauneutensa arvostamiseksi. Oppitunti 7. Tarina 2 kaupungista. Huomenta Anna. Olen ajatellut lausetta tarina 2 kaupungista. Hei John. Se on voimakas konsepti. Mitä tarkoitat? Se viittaa siihen, että eri paikoissa voi olla hyvin erilaisia kokemuksia ihmisille. Kyllä. Amerikkalaisten on ratkaisevan tärkeää ymmärtää, että omassa maassamme on monimuotoisuutta. Täsmälleen. Meidän on saatava amerikkalaiset kuulemaan tarinamme 2 kaupungista. Miten luulet, että voimme vakuuttaa heidät? Jakamalla henkilökohtaisia tarinoita ja kokemuksia eri alueilta. Se on hieno idea. Tosielämän esimerkit voivat luoda empatiaa ja ymmärrystä. Se auttaa kuromaan umpeen eri kulttuurien ja elämäntapojen välistä kuilua. Olen samaa mieltä. Koulutus ja avoin keskustelu ovat välttämättömiä. Kyllä, meidän on rohkaistava keskusteluihin, jotka tuovat esiin erojamme ja yhtäläisyyksiänne. Täysin. Kyse on yhteisöllisyyden edistämisestä erilaisista taustoistamme huolimatta. Edistäkäämme näitä keskusteluja. Ne ovat välttämättömiä yhdistyneelle yhteiskunnalle. Oppitunti 8. Suunnittelu eteenpäin. Hei Anna, ennen kuin lähdemme ulos, tehdään nopea lista yhdessä. Hei John. Se kuulostaa hienolta idealta. Mitä meidän pitäisi sisällyttää? Mielestäni meidän on lueteltava ensin tärkeimmät asiat, kuten vesi ja välipalat. Täysin. Nesteytys on tärkeää, varsinkin jos olemme ulkona jonkin aikaa. Entä aurinkovoide? Se on ratkaisevan tärkeää auringolta suojautumiseen. Hyvä pointti. Unohdan aina pakata sen.
Onko muuta? Entä ensiapulaukku? On parempi varautua pieniin vammoihin. Hieno ehdotus. On aina viisasta pitää yksi kädessä. Pitäisikö meidän ajatella viihdettä? Kyllä. Kannettava kaiutin voisi olla hauskaa musiikin kuuntelua. Mitä muuta olet mieltä? Ehkä korttipakka. Ne sopivat täydellisesti ajanviettoon. Hieno idea. Muistetaan myös ottaa kamera mukaan muistojen tallentamiseen. Ehdottomasti. Rakastan valokuvaamista seikkailujemme aikana. Täydellinen. Meillä näyttää olevan vahva lista. Laitetaan kaikki valmiiksi. Oppitunti 9. Internetin tutkiminen. Huomenta, Anna. Oletko koskaan ajatellut, kuinka laaja internet on? Hei John. Kyllä, se on uskomatonta. Se on sähköisten sivujen verkosto, josta ihmiset voivat löytää melkein mitä tahansa. Täsmälleen. Voit oppia mistä tahansa aiheesta, kaupasta tai jopa olla yhteydessä ystäviin. Se on mahtavaa viestinnässä. Sosiaalinen media on muuttanut tapaamme olla vuorovaikutuksessa. Varmasti, mutta sillä on myös huonot puolensa, kuten väärä tieto. Se on totta. On tärkeää tarkistaa lähteet ennen kuin uskomme lukemaansa. Kyllä. Kriittinen ajattelu on ratkaisevan tärkeää verkkosisällössä navigoitaessa. Mitä työkaluja käytät löytääksesi luotettavaa tietoa? Käytän usein faktantarkistussivustoja ja etsin hyvämaineisia lähteitä. Älykäs liike. Tarkistan myös useita lähteitä saadakseni tasapainoisen kuvan. Se on loistava strategia. Internet voi olla tehokas työkalu, jos sitä käytetään viisaasti. Oppitunti 10. Kuntoharjoittelu. Hei Anna, olen keskittynyt harjoitusrutiiniini viime aikoina. Hei John. Se kuulostaa hienolta. Mitä harjoituksia sisällytät? Käytän penkkipunnerrus, olkapää ja hauispuristimet. Mukava. Ne sopivat erinomaisesti ylävartalon voiman rakentamiseen. Täsmälleen. Tunnen itseni jo vahvemmaksi. Onko sinulla harjoitusrutiini? Kyllä minä. Keskityn kardio- ja voimaharjoitteluun. Se on hyvä tasapaino. Millaisesta kardiosta pidät enemmän? Rakastan juoksemista ja pyöräilyä. He pitävät sydämeni terveenä. Juokseminen on mahtavaa. Pidän siitä myös, varsinkin ulkona. Kyllä. Raitis ilma tekee suuren eron. Asettatko erityisiä tavoitteita? Kyllä minä. Olen alkanut asettaa erityisiä tavoitteita jokaiselle viikolle. Se on fiksua. Se auttaa pitämään sinut motivoituneena. Mikä on nykyinen tavoitteesi? Haluan lisätä penkkipunnerruspainoani asteittain. Hieno maali. Edistyminen on avainasemassa kuntoilussa. Oletko seurannut edistymistäsi? Kyllä. Kirjoitan sen ylös joka viikko. On rohkaisevaa nähdä parannuksia. Oppitunti 11. Tehokkaat strategiat. Huomenta Anna.
Oletko viime aikoina löytänyt strategioita, jotka toimivat sinulle hyvin? Hei John. Kyllä, olen alkanut asettaa projekteilleni tarkkoja tavoitteita. Se kuulostaa tehokkaalta. Miten seuraat näitä tavoitteita? Käytän suunnittelijaa tehtävien ja määräaikojen kirjaamiseen. Älykäs. Huomaan, että tehtävien visualisointi auttaa minua myös pysymään järjestyksessä. Täsmälleen. On ilahduttavaa tarkistaa asioita listalta. Priorisoitko tehtäväsi kiireellisyyden perusteella? Kyllä. Laitan ne paremmuusjärjestykseen, joten käsittelen tärkeimmät ensin. Se on hieno lähestymistapa. Se todella auttaa hallitsemaan aikaa tehokkaasti. Ehdottomasti. Oletko kokeillut jakaa suurempia tehtäviä pienempiin vaiheisiin? Minulla on. Se tekee pelottavista projekteista tuntuvan paremmin hallittavissa olevilta. Täysin. Se on vähemmän ylivoimaista ja pitää motivaation korkealla. Jatkan strategioideni hiomista nähdäkseni, mikä toimii minulle parhaiten. Oppitunti 12. Nopea retki. Hei Anna, haluatko juoda kahvia tuossa kahvilassa muutaman korttelin päässä? Hei John. Kuulostaa hyvältä. Otan takkini ja voimme mennä ulos. Hienoa. Nautin aina heidän latteistaan. Mikä on suosikkijuomasi siellä? Rakastan heidän saiteetään. Se on niin maukasta ja lohdullista. Hieno valinta. Oletko kokeillut heidän leivonnaisiaan? Ne ovat herkullisia. Kyllä. Mantelikroissantit ovat parhaita. En voi koskaan vastustaa niitä. Sama täällä. Meidän pitäisi saada yksi jaettavaksi. Täysin. Jakaminen tekee siitä vieläkin nautinnollisempaa. Istutko mieluummin sisällä vai ulkona, kun tulemme paikalle? Tykkään istua ulkona, kun sää on hyvä. Se on rentouttavaa. Olen samaa mieltä. On mukavaa katsella ihmisiä samalla, kun nautimme juomistamme. Täsmälleen. Lisäksi raikas ilma virkistää. Mennään. Ei malta odottaa. Katsotaan, mitä uusia makuja heillä on tänään. Oppitunti 13. Elokuva-asetukset. Huomenta, Anna. Kuulin, että pidät elokuvien katselusta. Mistä genreistä pidät? Hei John. Rakastan genrejen yhdistelmää. Joskus katson surullisia elokuvia, jotka saavat minut itkemään. Tuo hienolla. Surulliset elokuvat voivat olla niin liikuttavia. Mikä on suosikkisi? Sanoisin, tähdissämme vika. Se on sydäntä särkevää, mutta kaunista. Olen kuullut sellaisesta. Pidän yleensä komediasta hyvänä naurun vuoksi. Komediat ovat loistavat tunnelman keventämiseen. Kummasta pidät eniten? Superpa saa minut aina nauramaan. Hahmot ovat hauskoja. Se on klassikko. Pidän komedioista, joissa on myös hyvä viesti. Ehdottomasti. On mukavaa, kun elokuva saa sinut ajattelemaan samalla kun naulat. Täsmälleen. Kyse on tasapainon löytämisestä. Katsotko mitään dokumentteja? Kyllä.
Ne voivat olla todella silmiä avaavia ja informatiivisia. Oppitunti 14. Ruoanlaittotunnit. Hei Anna, yritin äskettäin valmistaa uutta reseptiä, mutta se ei mennyt suunnitelmien mukaan. Hei John. Voi ei, mitä tapahtui? Kypsensin kanan yli ja siitä tuli kuivaa. Kyllä, nyt opin läksyni. Se on yleinen virhe. Entä sinä? Onko sinulla vinkkejä ruoanlaittoon? Olen oppinut käyttämään lihalämpömittaria tarkistamaan kypsyys. Se on hieno idea. Se auttaa estämään ylikypsennystä. Suosittelen myös marinointia maun vuoksi. Marinointi tekee valtavan eron. Mikä on suosikki marinadisi? Rakastan yksinkertaista oliiviöljyn, sitruunamehun ja valkosipulin sekoitusta. Se on niin virkistävää. Se kuulostaa herkulliselta. Täytyy kokeilla sitä ensi kerralla. Ehdottomasti. Äläkä unohda antaa lihan levätä kypsennyksen jälkeen. Hyvä vinkki. Lepo auttaa pitämään sen mehukkaana. Mitä tykkäät kokata eniten? Nautin pastaruokien valmistamisesta, ne ovat nopeita ja tyydyttäviä. Pasta on suosikki. Rakastan sen monipuolisuutta erilaisiin kastikkeisiin. Oppitunti 15. Saariseikkailut. Huomenta Anna. Olen ajatellut tutkia enemmän saaren piilotettuja aarteita. Hei John. Se kuulostaa jännittävältä. Mitä paikkoja sinulla on mielessä? Haluan tutustua joihinkin paikallisiin rantoihin, jotka ovat vähemmän täynnä. Hieno idea. Nuo piilotetut paikat voivat olla niin kauniita ja rauhallisia. Täsmälleen. Odotan jo innolla uusien paikkojen löytämistä. Oletko kuullut lähellä olevista salaisista vesiputouksista? En ole. Se kuulostaa hämmästyttävältä. Missä ne sijaitsevat? Ne ovat hieman syrjässä, mutta ovat täysin retken arvoisia. Otan minut mukaan. Rakastan hyvää seikkailla. Onko sinulla vinkkejä hetkeilyyn? Ota mukaan runsaasti vettä ja käytä hyviä kenkiä. Siitä voi tulla liukasta. Hyvä neuvo. Varmistan, että valmistaudun kunnolla. Mitä muuta meidän pitäisi tuoda? Ehkä pikniklounas. Olisi kiva nauttia ateria vesiputouksen äärellä. Se kuulostaa täydelliseltä. Suunnitellaan se tänä viikonloppuna. Oppitunti 16. Herkullisia munkkeja. Hei Anna, oletko koskaan maistanut niitä pieniä friteerattuja leipiä erilaisilla täytteillä? Hei John. Puhutko munkkeista? Ne on niin maukkaita. Kyllä, useimmissa munkkeissa on reikä keskellä. Mikä on suosikkityyppisi? Rakastan lasitettuja munkkeja, ne ovat makeita ja pörröisiä. Entä sinä? Olen suklaapäällysteisten fani. Yhdistelmä on vastustamaton. Suklaa on aina hyvä valinta. Oletko kokeillut ainutlaatuisia makuja? Söin äskettäin vahterapekonmonkin. Oli yllättävän hyvää. Se kuulostaa kiehtovalta. Makea ja suolainen yhdessä on hauska sekoitus. Täsmälleen.
On mielenkiintoista, kuinka luovia ihmiset voivat olla Donitsimakujen kanssa. Varmasti. Joissakin paikoissa on jopa hedelmäisiä tai mausteisia munkkeja. Haluaisin kokeilla mausteista. Siinä täytyy olla potkua. Ehdottomasti. Donitsit ovat niin monipuolisia, jokaiselle jotakin. Teillä pitäisi joskus olla munkkien maistelupäivä. Oppitunti 17. Italian herkut. Huomenta, Anna. Mitä jos aloittaisit italialaisen keittiön illallisella tänä iltana? Hei John. Se kuulostaa hämmästyttävältä. Pastaruuat ja pizzat ovat herkullisia. Kyllä, rakastan hyvää spagetti carbonaraa. Mikä on lempipastasi? Pidän todella penne arrabbiatasta, siinä on kiva mausteinen potku. Se on loistava valinta. Teetkö mieluummin pastaa kotona vai tilaatko itse? Tykkään tehdä sitä kotona. Se on hauskaa ja voit muokata sitä. Täysin. Tuoreella ainesosilla on valtava ero. Mistä täytteistä pidät pizzassa? Rakastan klassista margheritaa tuoreella basilikalla. Yksinkertaista, mutta maukasta. Klassinen. Nautin pepperonista ja sienistä saadakseni hieman enemmän makua. Nää on ihania täytteitä. Oletko koskaan yrittänyt valmistaa pizzaa tyhjästä? Minulla on. Se on hauska prosessi, varsinkin taikinan venyttäminen. Kyllä. Ja voit kokeilla erilaisia kastikkeita ja juustoja. Suunnitellaan pian italialainen ilta kotitekoisen pastan ja pizzan kera. Oppitunti 18. Lentokentän turvallisuuden perusasiat. Hei Anna, halusin pohtia jotain ennen seuraavaa lentoani. Mitä kaikkea elektroniikkaa koskeviin lentokenttien turvasäännöihin liittyy nykyään? Kyllä, lentokentän turvallisuus voi olla hankalaa kannettavissa tietokoneissa, puhelimissa ja muissa laitteissa. Pääasia on, että he haluavat sinun poistavan laukuistasi suuremman elektroniikan, jotta ne voidaan skannata erikseen. Minä näen. Huomasin, että minua pyydetään aina ottamaan kannettavani ulos, mutta onko minun tehtävä sama myös älypuhelimelleni? Hyvä kysymys. Tyypillisesti sinun kannattaa ottaa myös älypuhelin laukustasi tablettien tai muiden suurempien elektronisten laitteiden kanssa. Tavoitteena on antaa skannereille selkeä kuva näistä kohteista. Okei. Tuossa on järkeä. Entä virtapankit tai langattomat kuulokkeet? Täytyykö niidenkin tulla ulos? Kyllä, tämän tyyppisten pienempien elektroniikkalaitteiden ja lisävarusteiden pitäisi yleensä pysyä käsimatkatavaroissa. Painopiste on pääasiassa isommissa, tiheämmissä esineissä, kuten kannettavissa tietokoneissa ja tableteissa. Selvä, se auttaa paljon. Haluan aina varmistaa, että noudatan sääntöjä oikein enkä noudata turvalinjaa. Ehdottomasti. Ja hyvä uutinen on, että useimmilla lentoasemilla on selkeät opasteet, joissa selitetään erityisvaatimukset, joten voit tarkistaa asian läpikulkeessasi. Kyllä. Se on erittäin hyödyllistä. Pidän silmällä näitä merkkejä. Mitä muuta minun pitäisi tietää ennen seuraavaa matkaani? Anna minun ajatella. Yksi toinen ammattilaisvinkki, yritä pakata elektroniikkasi helposti käsillä olevaan osaan käsimatkatavarasi. Näin voit vetää ne ulos nopeasti ja tehokkaasti. Kyllä, loistava neuvo. Varmistan, että pidän ne lähellä laukkuni yläosaa.
Älä halua kiihkeästi kaivaa ympäriinsä linjan liikkuessa. Täsmälleen. Organisaatio on avainasemassa, kun lentoaseman turvallisuuden läpi pääsee sujuvasti. Pysy vain tietoisena säännöistä, niin pääset läpi hetkessä. Mahtavaa. Tämä kaikki on erittäin hyödyllistä. Tunnen itseni paljon valmiimmaksi hoitamaan lentokentän turvallisuuden elektroniikkaosuutta. Olen iloinen, että voin antaa hyödyllisiä vinkkejä, John. Muista vain pysyä rauhallisena, kuunnella ohjeita, niin olet matkalla hetkessä. Kuulostaa hyvältä. Arvostan todella sitä, että käytät aikaa ja opastit minut tämän kaiken läpi. Nyt tiedän tarkalleen, mitä odottaa. Tietenkin. Auttaa mielellään. Toivotan sinulle turvallista ja stressitöntä matkaa seuraavalla lennollasi. Kerro minulle, jos lentoasemalle tulee muita kysymyksiä. Tekee kyllä. Selvä. Olen itsevarma ja valmis käsittelemään lentokentän turvallisuutta kuin ammattilainen. Kiitos vielä kerran, Anna. Milloin tahansa, John. Nauti matkastasi. Älä myöskään unohda tarkistaa turvaohjeet ennen kuin lähdet lentokentälle. Tekee kyllä. Ota yhteyttä myöhemmin. Oppitunti 19. Takaisin antaminen yhteisön palvelulla. Hei Anna, olen miettinyt paljon tapoja, joilla voisimme olla enemmän mukana paikallisessa yhteisössämme. Mitä mieltä olette siitä? Rakastan tuota ideaa, John. Mielestäni meidän kaikkien on niin tärkeää löytää tapoja antaa takaisin ja tukea ympärillämme olevia ihmisiä. Onko sinulla mielessäsi erityisiä siitä tai organisaatioita? No, itse asiassa toivoin, että voisimme pohtia ideoita yhdessä. Minusta tuntuu, että meillä on niin monia tapoja, joilla voimme saada aikaan todellista eroa, mutta en ole varma, mistä aloittaa. Ymmärrän täysin. On niin monia upeita paikallisia hyväntekeväisyysjärjestöjä ja voittoa tavoittelemattomia järjestöjä, jotka voisivat käyttää apuamme. Ehkä voisimme harkita vapaaehtoistyötä ruokapankissa tai kodittomien turvakodissa. Se on hieno ehdotus. Aterioiden ja muiden välttämättömien resurssien tarjoaminen apua tarvitseville on niin vaikuttava tapa antaa takaisin. Täysin. Ja tiedättekö, minäkin uskon, että siitä olisi hyötyä meille ja heille. Yhteisöpalveluun osallistuminen on niin palkitseva kokemus. Olen samaa mieltä. Mielestäni olemme velkaa itsellemme ja yhteisöllemme osallistua enemmän. Se on win-win kaikkialla. Täsmälleen. Ja mitä enemmän ihmisiä osallistuu, sitä enemmän voimme saavuttaa yhdessä. Olen todella innoissani mahdollisuudesta löytää mielekäs tapa tehdä vapaaehtoistyötä. Minä myös. Minusta se olisi meille loistava tapa luoda uusia yhteyksiä yhteisössä ja saada aikaan konkreettinen muutos. Ehdottomasti. Onko sinulla muita ideoita, joita haluaisit tutkia? Olen avoin kaikelle, lasten parissa työskentelemisestä vanhusten auttamiseen tai jopa puistojen ja julkisten tilojen siivoamiseen. Anna minun ajatella. Entä jotain yhteisön puutarhaprojektin kaltaista? Voisimme likata kätenne ja auttaa kasvattamaan tuoreita tuotteita lahjoitettavaksi. Rakastan tuota ideaa. Yhteisöpuutarha olisi loistava resurssi paikallisille perheille. Ja se olisi niin palkitsevaa fyysistä työtä. Lisäksi se olisi loistava tapa oppia uusia taitoja ja olla yhteydessä naapureihin. Minua jännittää jo pelkkä ajatuskin. Minä myös. Okei, sanon, että alamme tutkia paikallisia vapaaehtoismahdollisuuksia ja katsoa, mikä herättää kiinnostuksemme. Tästä tulee niin täyttävää.